hiidon maailmanmestaruuskilpailut huipentuvat komeasti ja komeassa kevät-talven kelissä säässä miesten vapaan hiihtotavan 50 kilometrin yhteislähtökilpailuun. Tässä vielä kertaalleen tämä reitti, joka on käynyt tutuksi viimeistään eilen naisten 30 kilometrin kilpailussa. Ensimmäinen vitosen kierros huipentuu pitkään laskuvoittoiseen osuuteen tänne hiihtostadionille. Sen jälkeen kavutaan tutusti. Raastava nousu hyppyrimäkien juurelle, käydään kääntymässä vanhan raviradan ruona ja sen jälkeen takaisin pikkuhiljaa tupotunnelien intiaanikukkulan J-mutkan kautta Lahden hiihtostadionille. Reitin mitta tarkalleen 9923 metriä, eli hiukan vajaa 50 tänään siis hiihdetään. Viimeistä edellistä kertaa Lahden hiihtostadionin yleisön edessä 45 kilometriä takana ja viimeinen vitonen alkaa. Anders Börsen alkumatkan vauhdinpitäjä kääntyy ensimmäisenä kohti viimeistä lenkkiä. Kyllä tulee hurja jännittävä loppu tähän kilpailuun, kun näin isolla porukalla lähdetään vielä tuonne nousuihin, että siellä väkisinkin tulee käymään sillä tavalla, että siinä vaiheessa, kun iskuja tulee, niin joku sellainen, jolla on vielä voimia vastata, niin jää siihen tilanteeseen, että joutuu pussiin ja sinne tulee välein sinne etupuolelle, että kyllä nyt niin kuin Matinkin täytyy vaan saada Matin se hyvä paikka. Sieltä vasemman kautta, tästä kulmasta oikean kautta, pyrkii hakemaan sieltä tyhjää tilaa, oli Nordtyrkin takana ja on edelleen, ei muuta kuin sieltä nyt vaan ylöspäin. Nyt on tilaa mennä, jos vaan on ropassa vielä voimia jäljellä. Ei lähtenyt surpyyn niin kuin oletin. Hän sittenkin vielä kyttää. Anders Glörsen on tällä hetkellä surpyy toki siinä aivan kannassa tällä hetkellä kolmantena. Ja Heikkinen nousee tuota oikeaa reunaa tästä kulmasta katsoen erittäin hyvin. On asemissa. Siinä on surpyy. Siinä on Kolonia. Siinä on Helner. Aivan Heikkisen rinnalla, kun tullaan tuohon viimeiseen jyrkimpään kohtaan, ennen kuin ollaan Hyppyrimäkien juurella. Vajaa 5 kilometriä matkaa maaliin. Tämä rauhallinen on vielä vauhti tässä. Olisi odotin tämän tosiaankin, että Sundby tekee ratkaisunsa. Voiko olla niin, ettei enää löydy? Kyllä mä uskon, että sieltä vielä löytyy. Ja nostyyko Vasi? Tulee taas jälleen tätä nousua hyvin rauhallisesti ja sitä kun he voi tietää taas, että onko se väsynyt vai haluaako se vaan hiihtää sillä taktiikalla taas, että se tämän nousun passailee. Mutta mitä tekee Kolonia, ei ole näkynyt juurikaan tuolla keulassa eikä ei ole niin kuin näyttänyt mitään merkkejä siitä, että mikä on päivän vire. Mitä tekee Heikki? Ei hänkään loppukirin ratkaisu varaa tältä, halua jättää, se on selvä. Matti taistelee nyt maailman mestaruudesta, ei hän mieti, että oliko tänään 6 vai 8. Varmasti häneltäkin jonkinlainen yritys nähdään, meni sitten syteen tai saveen. Kyllä aivan varmasti, ja se, että se Matin omakin vahvuus on se, että silloin kun hiihdetään nousuun kovaan, niin siinä vaiheessa, kun sinne nousuun lähdetään, niin silloin Matin pitää olla asemissa. Ja hän on hyvin asemissa, hän on tällä hetkellä 7. tuossa ryhmässä, joka kellaa siirtyy nyt Kanadan Alexaaniin. Häneltä löytyy vauhtireserviä. Andrew Musgrave tulee myös siihen aivan kärkiryhmään. Ja häntää sitä sisärataa tällä hetkellä viidentenä. Hardy, Glörsen, Sundby. Heikki ottaa vielä todennäköisesti viimeiset juovat. Minä siitä huikka ja sen jälkeen matkaa maaliin on enää 4 kilometriä. Hienosti onnistunut Matilla juottu, että tässä vaiheessa kilpailua se voi olla jo tosi tärkeää se, että et saa sen juoman silloin, kun se on suunniteltu. Siinä mainitikaa, just on siellä porukan puolivälissä. Petter Nordtyke, kyllä sinne Harviin on matkaa semmoinen 3-40 metriä.
Ja jos nyt joku iskee, niin sitten voi tulla Petteri Suurellekin kiire. Ei vielä. Kolonia ensimmäistä kertaa mustaäkyinen sveitsiläinen nousee siihen tuntuu rinkalle. Oikein katselee, ketäs näitä tässä vielä voidaan konninittaa. Nyt on sellainen tilanne, että 4 kilometriä aikaa tehdä ratkaisu. Ja menee ihan kävelyä se Heikkiselläkin hiukan ahdasta. Uskuukko hänen selkänsä takana. Kolonian peisin, se on, mä ajattelin, että tosi hyvä paikka olisi ollut olla siinä, että kun se odotettavaa, että Kolonia yksistä kavereista, jotka pystyy vastaamaan hyvin siinä vaiheessa, kun lähdetään. Yllättävän viime pitkaa jää sitten se ratkaisu. Nyt mennään tuota tasaista osuutta jälleen pikkuhiljaa kohti sitä raviradan maisemaa. Ja tästä kun katsellaan karttaa, niin siinä on sitten enää oikeastaan pari nousua vielä ennen intiaanikukkulaa. Oikeasti joo, yksi iso nousu ennen intiaanikukkulaa. Nyt ollaan tuolla tasaisella menossa kohti ravirataa. Kohta 47 kilometriä täynnä. Yksi raju nousu sinne koko reitin korkeimpaan kohtaan. Se alkaa tuosta juuri 48 kilometrin kohdalta. Sen jälkeen tuplatunneli intiaanikukkula ja laskustadionille. Ja se on sitten siinä tämä homma. Vajaat noin 3 kilometriä matkaa ratkaisuihin. Aikaa ratkaisuihin. Hyvä, ja Matin kiittäminen näyttää koko ajan hyvältä, että et pystyy olemaan aktiivinen tuossa ryhmässä ja koko ajan katsoo, hakee paikkaa ja tekee, että et näkee, että kyllä siellä vielä voimia on Matillakin parasta. Nyt on hyvä paikka, Turbyy, Kolonia, Heikkinen vasemmassa letkassa ja nyt vauhti jälleen kiihtyy. Siinä on Holund, joka on väsynyt, ja siinä on Nordtyg, vieläkö tuolta tulee? Nyt tulee ne hänen paikkansa sitten, jossa jälleen vielä pystyy hiukan tilanteita kohentamaan, kun tullaan tähän laskuun ja tasaiseen se viimeistä kertaa raviradan mutkaan. Seuraavaksi tullaan tosiaan sinne tasaiselle osuudelle. Sitten käydään yksi lasku ja sitten lähtee raastavaan nousuun. Ja kyllä tässä vaiheessa kilpailua varmasti tuolla kärjessä jokainen tietää sen, että se on se nousu, missä lähdetään sitä vauhtia pitämään ja missä lähdetään niitä ratkaisuja hakemaan. Siihen on nyt matkaa tuollainen vajaa kilometri tästä. Tasainen osuus, sen jälkeen vauhdikas lasku ja sitten viimeinen raju nousu. Toki intiaani kukkula vielä, mutta se ei ole niin kovin pitkä, vaikka jyrkkä piirteinen nousu onkin. Nyt ollaan tuolla tasaisella. Tätä riittää tässä tuollaiset 600-700 metriä. Tässä katsellaan, tuleeko Nordtyg sieltä takaa vielä. Tämä on se kohta, jossa hän pystyy loistavaa tekniikkaansa ja vauhtireserviään hyödyntämään. Heikkinen kohentelee asemia. Sundby on mennyt kärkeen. Haavi kakkosena, sitten Kolonia, sitten Heikkinen ja Röötte rinta rinnan. Ja näkyykö siellä Petteri Suurta jostain siellä takaa? Tuleeko vielä? Tulee porukka. Siinähän on. Hän on siinä Sergei Ustjukovin, Ivan Aleksei Servotkinin selän takana. Ehti vielä tähän. Missä on muuten Ustjukko? Katsotaan myös. Kaksinkertainen maailmanmestari on siellä Heikkisen selän takana. Numero 4. Lähti parantamaan asemia, että näkee, että tässä tasaisella miehet haluaa kunnon asetelmat, kun tiedetään, että kohta lähtee. Muutama kaveri, muun muassa Burger ja lopultakin Bögelle. Putoaa, Burman putoaa myös, mutta vielä noin 15 miestä on tuossa aivan terävimmässä kärjessä mukana. Ja siellä on käytännössä kaikki suuret nimet. Tästä lähdetään alas. Se tiukka käännös, jota tässä tehdään, siinäkin pitää tarkkana olla. Näisten kilpailussa muistamme, että Charlotte Kalla katkaisi tässä sauvansa ja oli ulkona loppukiritaistelusta. Heikkinen tulee ulkokautta hyvin. Matti tulee sieltä näkee, että nyt on taistelumoodi vielä päällä. Nyt ruvetaan lyömään, se on sata varma. 2 kilometriä tämän nousun lailla matkaa maaliin. Nyt tullaan kovaa, nyt tullaan. Katsotaan, kenellä rahkeet riittää. Sunby lyö aivan hurjasti siinä oikealla. Rinnalla on Alex Hardy. Kolonia ja Heikkinen pyrkivät seuraamaan Sunbyytä. Ustjukov, hänkin pystyy vastaamaan, mutta mitä tekee Nordtyg? Siinä on nyt 1, 2, 3, 4, 5 miestä irti. Matti Heikkinen on kuudentena. Sunby, Haavi, Ustjukov, Kolonia, 9 Röötte ja
sitten Heikkinen, joka kannassa on Andrew Musgrave. Heikkinen taistelee vielä, on tällä hetkellä kuudentena, Norsvik on kahdeksantena. Pääseekö hänkin vielä tuohon loppukiritaisteluun mukaan? Jos pääsee, niin siinä on myös yksi mies ehdolle, aina jopa maailmanmestaruuteen asti. Kahdeksan miestä on irti ja Petter Northug on heistä viimeinen. Siellä oli Matilla vähän ohjelmaa tuohon sillalle tullessa, että olikohan siellä Musgrave, joka yritti lähteä hakemaan ohitusta ja Matti pyrki sitä peittämään siinä, mutta ei nyt menettänyt ihan täysin vauhtia, että vielä ollaan taistelussa mukana. Northug ja jälleen tuossa nousun lailla jäi hiukan, antoiko vieläkin hiukan periksi ja säästeli voimia. Tulee kahdeksantena miehenä siellä hiukan muiden takana. Heikkinen pyrkii sauvoitta luistelee kohottamaan asemiaan. Enää kilometri matkaa maaliin. Viimeistä kertaa tupla tunneleille. Sundby. Kolonia. Hardy. Nähdäkseni tuo Helsinki-Luukko. Heikkinen on viidentenä. Pyrkii viidentestä ohi. Ja pyrkii mukaan mitään taisteluun. Sundby iskee, mutta sprinteri Hardy. Onko hän tekemässä jättiyrätystä? Vai tuleeko Heikkinen sieltä vielä? Matti tulee kovaa. Nousee neljänneksi. Tulee just Junkerin kantaa. Matti tulee mukaan vielä. Pääsee vielä mukaan tähän mitalitaisteluun. Sundby. Ensimmäinen mestaruus. Henkilökohtainen. Siitä varmasti mielessä. Harvi. Sitten just Junkerin. Hiukan otetaan vauhtia pois. Heikkinen pääsee itsemään tuohon. Petter Northug on jo liian kaukana. Ei tule mukaan mitalitaisteluun. Näyttää siltä, että Rönte ja Musgrave ovat myös ulkona. Sundby, Harvi, Putjukov, Heikkinen, on neljä kauppa, vai kolmelle on mitali tarjolla. Ollaan hyllyllä kohti D-mutkaa, joka on niin monta monituista kertaa ratkaisut mitalia kohtalon täällä Lahdessa. Tarkasti pitää ottaa, Sundby ensimmäisenä, Harvi katselee, Putjukov on siinä, Heikkinen tulee aivan kantaan, tulee siihen vielä Grönte ja Musgravein. Putjukov menettää tasapainosta. Voima pitää lyödä kovaa, että saa Maxini vaihdot tähän. Pauliin tähän viimeiseen. Harvi! Sundby! Putjukov ja Heikkinen tulee! Erinomainen suksi! Harvi ottaa kärkipaikan! Ja Sundby! Onko hän lyöty? Putjukov! Heikkinen! Nyt on mitalitaistelu alussa! Harvi on tekemässä jättipotin! Heikkinen kääntyy Sundby rinnalle! Se mureni jälleen, tällä kertaa vasta Staljan alueella. Alex Harvi, käsittämätön temppu, sprinteri, on 50 maailmanmestari. Petter Northug teki saman Faludissa ja Matti Heikkinen, uskomaton taistelu. Indiaanikukkulalla hän tuli takaisin mitalitaisteluun ja oli erittäin hyvä myös tuossa lopun hevosen kengässä. Ja Sundby pankka, se meni tälläkin kertaa, se meni sekaisin. Ja aivan hirviä hiihto Matilta, ihan uskomaton suoritus. Pystyi tulemaan tuolla jyrkässä Indiaanikukkulalla takaisin vielä. Ja tuossa lopussa niin kerta kaikkiaan nähtiin nyt tässä se, että kun 50 hiihetään, niin varmasti lähtökohtaisesti, jos tämä yksi suora vedettäisiin, niin voitaisiin sanoa, että Sundby olisi nopeampi urheilija kuin Matti, mutta näki, että Sundby oli puhki, jalat oli aivan hapoilla. Matti Heikkinen, todella isot onnittelut. Mieletön taistelu kuninkuusmatkalla. Mikä on päällimmäinen ajatus mielessä? No kyllä on helpotus, että on ollut itselle vaikeat kisat ja niitä kuitenkin on pieni askeli mennyt eteenpäin näiden kisojen aikana ja nyt sitten tässä kilpailussa pystyin venymään, pystyin vastaamaan niihin omiinkin odotuksiin, mitkä oli ladannut. Ja sitten vielä makenta se, että siinä missä viestissä epäonnistui, niin siinä sen tilanteen nyt sitten paikkasi. Kyllä tuossa karjumisessa, mitä tuli tuossa tehtyä, niin purkautui aika paljon. Olet tosiaan sanonut, että tärkein tavoite tälle kaudelle on todellakin täällä vain menestyminen, niin mikä toi sen onnistumisen juuri tänään? No pitkäjänteinen työ, niin yksin kuin yhdessä, että kyllähän näissä kisoissa itselle se mitali on ollut tavoite ja nyt se tuli ehkä vielä siinä vielä kymppille, joka itselle on ollut se akilleen kantapää koko urani ajan, että kyllähän tämä hankala jäsentäkin asioita, mutta kiitos kuuluu
isolle joukolle ihmisiä ja niitä lähimpiä ennen kaikkea, että et, tota, onneksi kotona auttaa, tai tuolla katsomossa auttaa perhe, niin saa pojalle sanoa, että sun pyy tuli tänään voitettua, kun sitä on paljon kyselty. Mikä ratkaisi sen tänään, että tuo 50 ei ollut akilleen kantapää? Mikä sinussa on hiihtäjänä muuttunut niin paljon? No se on fakta, että tänään oli kova vauhtinen 50 nopeissa kelissä, mutta myös se harjoittelu kantaa nyt hedelmää, että tämä on kestävyysurheilua ja tänä vuonna on selkeästi kuitenkin sitä perustasoa niin nostanut, että siinä sitä kaikkea makeaa ja nyt pitää nauttia tästä ajamisen ilosta, mitä nyt tänään sai todellakin oikein olan takaa. Kohta päästiin sinut tästä haastattelusta vaatteiden vaihtoon, mutta sanoit, että se oli taistelu. Miten sitä taistelua voisi vielä kuvata? No siinä kun tuli se yksi isku, jossa jouduin vähän joku ajaa kiinni, niin se oli ensimmäinen selvä etappi. Ja sitten se yritin hakea parempaa positioa siihen nousuun, missä sun pyy iski, mutta en vaan päässyt. Että jouduin siinä kolongan taakse, mutta sitten olin kattonut sen yhden laskun jo toisiksi viimeisellä kierroksella, että se on aivan nilppu jäällä keskeltä ja ulkoa, että tuu sisältä leikkaa siinä. Siinä sai kolmena ajettua ohi ja inkkarikukkulaa en hyytynyt, vaan sai ajettua miehet kiinni. Ja sit vaan kylmän viileesti rynnäkkö takasuora jälkeen, että siinäpä se. Ja olet muuten todella hyvä voimainenkin. Paljon paremmin meillä menee nyt kuin Falunissa. Se on juuri näin. Jutellaan vielä lisää tänään. Kiitos tässä kohtaa ja onnittelut. Kiitos.